Tappara ja Kärppien neljäs finaali on päättynyt tällä kertaa tamperelaisten voittoon. Haastattelussa Kärppien veskari Veini Vehviläinen. Mikä tekee sarjojen katkaisusta niin hankala, niin kuin tänäänkin nähtiin? No, siellä on hyvä joukkue vastassa ja pelaa selkäseinää vastaan ja tekee kaikkensa, ettei se... Ne on tiukkoja pelejä ja tänään tarotkis näin. Sulla oli tänään hommia, jäi muutamasta torjunnasta teikäläisen liigauran ennätys torjuntamäärä. Miltä tommonen kiekkosade tuntui? Kyllähän sitä sai hommia tehdä ja oli hauska pelata, kun tuli kiekkoja. En sillä mukava oli pelata, mutta harmittaa tietysti tulos, mutta ei muuta kuin eteenpäin vaan. Mitäs toisessa erässä Otso Rantakarin kanssa kävi? En mä tiedä mikä homma siinä, jotain se taisi huutaa siinä tai jotain, en niin ollut hereillä mitä siinä tapahtui, mutta joku keissi siinä vissiin oli. Jotain hän ilmeisesti huusi kun kympin sai, vissiin sulle kohdistui kuitenkin. Niin, en mä tiedä, mä sillä tavalla kuuntelen, että mulla on omat jutut siellä. Jees, mitäs seuraava matsi on jo huomenna, homman nimi on sama kuin tähänkin asti teillä on. Homma niin katkolla, mites kun siihen lähdetään ja tulee nopeasti, niin mitä pitää tehdä sinänsä eri tavalla, kun ei ole sitä välipäivää? No ei varmaan oikein mitään, että nukutaan ja syödään ja sitten keskitytään peliin, niin ei sen pitää ihme temppuja vaan. Tänään tuli paljon jäähyjä, mainitsit tuon keskittymisen ja nimenomaan pelissä pysymisen, niin miten se vaikuttaa, että tulee paljon jäähyjä ja vähän ehkä outojakin vihellyksiä? Niin, no en mä tiedä vaikuttaako se, että tietysti nyt omalle kohdalle niin paremminhan sitä pysyy pelissä mukana kun vetoja tulee, mutta ei kai se sillä, että tuomarit koittaa varmasti tehdä parhaansa ja se on niiden homma ja mennään sen mukaan. Mites teikäläisen henkilökohtaisesti pitää parantaa, että voit löydetä? Toki varmaan päästään vähemmän maaleja kuin kaveri toisessa päädyssä, mutta tulee mitään muuta mieleen? Ei mulla tule muuta mieleen, että toi on aika tyhjentävästi sanottu. No, pysy sä kuitenkin se tolppien välissä, niin mä pysyn täällä mikrofonin tällä puolella. Joo, sovitaan näin. Kiitos Veini haastattelusta. Kiitti.